Tässä on eristytty jo tuohon kasaamisvaiheeseen. Nämä pallasit kiinni ja katteita kiinni. Ja johdot ollaan vedetty jo. Ja kohta rupeaa ksenoni tuikki umpion sisällä. Voi sanoa tässä vaiheessa valo pimeyteen. Täältä tulee näille pallansille nämä johdot. Ja tuossa on vielä yksi johto, mikä tulee. Ja toisella puolella samalla lailla. Aloitettiin pallasit tuohon sivumuoveihin kiinni. Ja tästä se homma jatkuu.